Morjes kaikki katsojat, tässä olisi niinku mun eka video Suomi-Minestä. Ja tässä mun olisi tarkoitus esitellä mun ja Joo 20 taloa. Siis joo, täällä on mun farmit, siis pelkkä meloni, kun muuta en ole ehtinyt vielä tekemään, mutta tulen varmaan tekemään. Niin siis tää on maan alla XP-farmi, mä voin sitäkin vähän esitellä. Joo. Siis tää niinku afkataan, että niitä tulee enemmän, koska jos tuolla alhaalla afkaa, niin niitä sitten ei spawnaille niin paljon. Siis nyt tietenkin siitä spawnasi yksi ja sitten se menee ja tippuu sieltä alle, semmoista putkea pitkin. Ja sitten täällä alhaalla on tämmönen paikka, mistä ne tapetaan. Siis mennään nämä pienet rappuset tästä ylös ja tästä se sitten tapetaan. Noin. Täällä on siis enchant-paikka, jossa mahdollisesti tavoite on, että pystyy enchaamaan 30. Tuossa on Infinity Wateretta ja en tarvitse hakea jostain muualta. Ja täällä on yläkerta, että saa vähän chestejä johonkin. No, tää video kai tässä. Jättäkää like, jos haluatte lisävideo. Se olisi vaan morjes ensi kertaa.